Tässä vähän tämä, mulla on tuossa tuo Jasun pilkkijiki piännyt, niin minä näytän miten tämä nyt uipi, kun tässä vetellö, niin se lähtee niinku sivulle, katsokkepa nyt. Se menee puolelta, että vähän tuommoista siksakkia, kun vetässä, niin se uipi sivulta sivulle. Aina hyppää vähän eri puolelle ja tuolla sivuttas liikkeeseen lähtee. Ja tuo on monesti myrkkyä sille kalalle. Kalalle, että antaa melko ärsykkeen, kun se tuolla veivoo tuo jikipiä tuolla. Sitten tietenkin väristelemällä niin sairahan tekee herkkeä liikettä muuten niin, että mutta lui se. Minä olen tässä kotipihassa lahukassa, niin tässä on jo sen verran jäätä, että ihan kestää. Kestää tuota, ainakin pilkkimiestä. Joo, ai, kohta piästä jäälle. Ja huomenna tosiaan verkkokaupassa sitten niin -35% kaikki tuotteet, myös tarjoustuotteet. Se koskee kaikkia muita tuotteita paitsi käsityövieheitä. Ja ilmaiset toimituskulut ja koodilla VK-store lähtee homma toimimaan. Ja huomenna koko vain, se on vain huomenna nämä tarjoukset sitten. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. VK-store.fi